tänään tullut tämmönen paketti. Katsotaan mitä se sisältää. Puristusvoimatesteriä. Täällä on tarkoitus mitata maksimivoima. Mitä ei ole säädettävä systeemiä. Tehdään ensimmäinen puristus. Oikein vähän yli 70. Mä vähän lämmittelin ennen noita puristuksia. Sitten seuraava vehje olisi tämmönen. Tämmöstä en ole nähnyt kellään muulla. Ei hajuakaan miten tää toimii. Se olisi tarkoitus tehdä tällainen pinch-puristus. Mitä se tehdään? Ei paljon tullut. Vähän yli 10.
meni melkein 15. Puristusvoiman testeri oli 249 euroa ja sitten pinch puristusvoiman mittari oli 169 euroa. Ei ihan halpoja. Jos joku haluaa, niin pääsee testaamaan, ilmoittelee vaan. Kiitos.